Joo, siis yritykset tarvitsevat rahoittaakseen kasvua, niin ne tarvitsevat pääomia. Ja yleensä paras pääoma on tämmöinen niin sanottu smart pääoma, jossa yhdistyy sitten myös se, että raha tuo lisää niin kytkeytyneisyyttä. Ja Suomessa on erittäin tärkeää, että me saadaan yksityistä rahaa myös yrityksiin. Ja jos yrityksellä on kannattavuus niin tai jos pystyy tuottamaan positiivista tulosta, niin yleensä tämmöinen terve yritys, niin sille rahoitus järjestyy. No nyt sitten alkava startup-kasvuyritys, niin sille sen rahoituksen saamisessa meillä on tällä hetkellä ongelmia, koska meillä on suomalaiset pääomat siihen on aika vähäiset, yritykset joutuu lähtemään kiireesti etsimään sitä ulkomailta, ja silloin samalla me niin kuin, tavallaan meillä ei ole mallia, jolla me pystyttäisiin pitämään pidempään nämä kasvuyritykset suomalaisina. Meillä olisi kyllä niin koko kansakunnan päättäjien nähtävä tämä kokonaisuus, että miten yksityisiin yrityksiin saataisiin lisää yksityistä suomalaista rahaa. Ja silloin päättäjille on esitetty erilaisia kannustinmalleja sijoittajille. Sitten toisaalta voisi olla erilaisia rahastomalleja, joissa pystytään keräämään pienemmistä summista yrityksille rahaa. Tai sitten meidän pitää myös ottaa kaikki sellaiset tekijät huomioon, joissa niin kuin Suomessa liiketoimintatapa on vastaava kuin muissa maissa. Käyttää samankaltaisia niin kuin maakohtaisia kannustemalleja, kun on käytössä vaikka esimerkiksi sitten niin kuin meidän naapurimaissa tai Keski-Euroopan maissa. Koska kyllä tämä on kansainvälistä kilpailua siinä mielessä, että yritykset valitsevat sen oman sijaintipaikkansa.